Ouluun. Ouluun ja Saksasta koko sydämen. Kun sä otat vastaan Jeesuksen, niin sun sydämestä alkaa kuivata hienoa uusi laulu. Mitä ei voi. Se ihan päiväkin tulee esille. Se on iloinen asia ottaa vastaan Jeesus. Hän on elämän ruhtina, se elämän antaja. Hän antaa jo elämän täällä maan päälle ja kerran iankaikkisen elämän. Että sä et itse asiassa menetä muuta kuin paikka selvitys. Että miljoonat ovat ottaneet vastaan Jeesuksen. Ota sinäkin, tarjous on voimassa. Nyt on pelastuksen päivä. Nyt on aika autuuden. Ääntä ikirakkauden, ristin vuoden kautta kulkee, pelituuteen elämää, aivan kautta siteet aukee, orjatko taas päästetään. Ristin veri syntys poistaa, rauhan onnen sulle tuo. Aikausi silloin voittaa, kun sä saavut ristin juo. Kohta päätti armon aika, taivaan ohi suljetaan. Kun sua kutsutaan. Näin ystävät on, että me olemme todella pysäyttämässä teitä ja toivomme koko sydämestämme, että sinä ystävä tänään vastaanottaisit Jumalan pojan pelastajana. Monet täälläkin kyllä sanovat, että uskovat Jumalaan ja ovat vähän niin kuin uskonnollisia, mutta ystävä, tämä äidinmaidossa imetty suomalainen uskonnollisuus ei riitä. Sinun tulee saada uudesti syntyä ylhäältä Jumalan voimasta. Raamattu sanoo, että ilman uudesti syntymistä ei siis kukaan voi pelastua. Ja tämä uudesti syntyminen tapahtuu sillä tavalla, ystävä, että sinä annat elämäsi Jeesukselle. Et jollekin kirkkoisälle tai luterilaisuudelle tai katoliselle noita uskonnolle tai jollekin porttojärjestelmälle, ei. Sinua ei auta ristimerkit eikä traditiot eikä kaiken näköiset sakramentit, vaan sinä tarvitset Jumalan pojan verta sydämeen. Ja tänään sitä tarjotaan, ystävä, sinulle. Tänään on vielä armon aika ja Liisa tulee vielä siitä meille laulamaan. Ole hyvä, Liisa. Kun syntinen kohdata saa Jeesuksen, se hetki on valtavan ihmeellinen. Veri Jeesuksen silloin, kun saa puhdista, ihmissydämet kokonaan. Se on ihmeellinen, se on ihmeellinen, kun syntinen kohdata saa Jeesuksen, se on ihmeellinen. Se on ihmeellinen, tuo armahdosta hyvällinen. Kun syntineen ihminen armahdetaan, ja kaikesta saastasta puhdistetaan, niin silloin hän riemuiten laulella saa, ja kiitellä kalpottajaa. Se on ihmeellinen, se on ihmeellinen, kun on syntinen kohdata saa Jeesuksen, se on ihmeellinen, se on ihmeellinen, tuo armahdus taivallinen. Myös taivassa riemu on enkelien, kun täällä sai ihminen armahduksen, veri Jeesuksen purhaan ei vuotanutkaan. Sitä miljoonat voi todistaa. Se on ihmeellinen, se on ihmeellinen, kun on syntinen kohdata saa Jeesuksen. Se on ihmeellinen, se on ihmeellinen.
jos taivallinen. On sielusi hintainen mittaamaton, sen Jeesus kun verellään ostanut on. Ei ihminen toistansa voi pelastaa, sen kohdista vaivalkataan.